nämä ateriat, paitsi minä en vielä saanut. Se on vähän kärjestänä. Niin. Njami. On hyvä. Ja syö jo. Silloin oli nälkä ja nyt se sitten ahmii noita. Mikä syö? Asuuko se samalla kadulla? Joo. Kankaiston katu. Ei samalla asuta. Niin, kaikki ollaan ennemmin asuttu samalla kadulla, mutta hän on muuttanut. Teidän oma talo. Häh? Onko se teidän oma talo? Oh. Vai onko se vuokratalo? Ei oo. Meille. Me muutetaan varmaan taas tämän vuoden päästä. Mekin muutetaan ehkä parin vuoden päästä. Ei, jos te Muutetaan Honkajoelle sinne meidän uuteen taloon. muutetaan ehkä vielä Myllyhäkeelle. Missä päästä mulla ohjelmassa taas? Näytä maisemat. Mitä maisemat? Hienot maisemat. Tuollakin on maisemaa. Mä en tiedä, katsokaa mun kurkkuineesi. Mä tykkään. No eikö mustia videoita? Tuolla on jotain jääkiekkopeliä. Ei näy kyllä. Kato. Mä tajun, tää kuva on aina näin kaukaata. Tiedä on toi ilme. Toi nauraa tälle. Kato. Se on naurettavaa. Se uudestaan. No kun toinen on semmonen himmeä ja toinen on semmonen... Kuvaa sitä, kun se tekee himmellä. Onko se niin outoa? Oh. Sit kun sut vie tälleen. No kun sä pyörität sitä. Tässä ei oo kyllä mitään. Me vaan naurataan. Okei. Sen mitään kivaa, niin minä nyt lopetan ja kuvan sitten kun matkalla ollaan kotiin. Mä en oo siis tiedä. Et sä lähde. Toi ei mene kotiin. En mä tiedä. Katsotaan mitä kello silloin on.